Nyt on testissä Ria Cola. Lähti halvalla euron, tuolta Lidlistä tietenkin. 3,3 litran tölökki. Ja nyt avataan ja testataan. Toivottavasti tää onnistuu näin tässä yhdellä käyllä. Saatana. Siinä tulee. Oi jumalauta, mikä tuoksu. No niin, ja nyt testataan. Vittu, sinne tulee auto. Ei, perkele! No, tässä on aivan selvä semmonen niinku laimea kolmaku ja sekoitettuna niinku energiajuoma ja aika laimea mauton maku. Minä annan 3/5. Hyi saa.